Hyvää iltaa, hyvät katsojat, ja tervetuloa taas tähän tieteisohjelmaamme. Minulla on taas täällä minun hyvä ystäväni professori Vilppu. Hyvää iltaa. Thanks! Meillä olisi tänään aiheena päihteet. Kertoisitteko, poltatteko te? En minä polta, keuhkot siinä menevät. Se on totta, se on hyvä asia. No voisimme seuraavaksi tässä kertoa, mihin tupakka perustuu. Tupakka perustuu, kuvitellaan, että hei, se rentouttaa. Enemmänhän luultiin, että se on terveystä. En mä ymmärrä, mitä se on just se question, että kun... No enemmänhän oli tekniikka niin kehittämätöntä, ettei edes niinku tajunnut, että se olisi sehän luuli sitä terveelliseksi, tosiaan niinku, se on rentouttamista varten. No kertoisitteko, mitä siinä on? Minä en nyt tuota kaikkea muista, mutta siinä on noin kaiken maailman aineita. Siinä on esimerkiksi ulosten haisevaa osaa. En muista sellaista niinku hienoa sanaa. Nikotiinia? No nikotiinia siinä on myös. Ja tupakkapuun lehteä. Totta kai. No sinä nyt ei höpötä, kun minä olen se proffa. Hyvä tavata. No, seuraava kysymys. Kertoisitteko meille nuuskasta? Nuuska on sellaista kummaa mynjää, jota pistetään poskeen huishais. Niinku, hei, lainataan nyt Olli Hokkasta. Hampaat ja terveys siinä menee, mutta ei oo vielä mennyt. Mutta tulee menemään kyllä, että älkää tekään lapsukaiset. Ruvetko käyttämään nuuskaa? No, sanon, juotteko te? Mitä? Juotteko te yhtään? Totta kai! Kyllä sitä silloin tällöin tulee otettua. No, tiedättekö sen seuravaikutuksista? Meidän katsojamme haluaisivat tietää niistä. Siitä tulee känny. No, aistimellinen niinku heisen siis hankkana ihan perusella. Se on niinku, että esim. Sun hajuaisti menee ihan huonoksi. Kuuloaisti, näköaisti, kautta. Sitten siis, jos kännää niinku paljon ja säännöllisesti, niin se voi niinku vaikuttaa älykkyysamäärään. Aivan. No, tiedättekö mitään gammasta? Gamma on sellaista niinku alkoholitapaista, josta ei tule haittia tai huomista. Aivan. No, kertoisitteko meille nyt huumausaineista? No, luulet, että mä tulen kautta. Totta kai mä tiedän. Huumausaineita, pahimmat huumausaineet, joita voimme tässä mainita, ovat kokaiini, heroiini ja kaiken maailman muuta vastaavaa. On myös laillisia huumeita, kuten kahvi siis tosiaan siinä on kofeiinia. On myös jossa Amsterdamissa on kevyitä huumeita, kuten ruoho. Ne ovat ihan laillisia. Joten tässä nyt pitäisi vielä mainita tämä imppaaminen. Kyllä! Hei, se on niinku esiin, kato kun liiman haistelu, jos on niinku jotain, voitte kokeilla kotonakin liimapuikolla, jopa se rentouttaa, mutta ei kovin pahasti, niin se on kuule ihan pahinta huumeita. Tukka siinä nousee silleen pystyyn ja rupeaa huojuus. Mutta meidän pitäisi nyt sanoa näille meidän lapsille ja muille katsojille, että älkää koskaan polttako, juopot taikka käyttäkö huumeissa aineita. Kiitos haastatteluista, kyllä oli tosi hauskaa. Hei, onks tää nyt täällä yhä? Ei näin mä. Mä menen nyt tän paskalla.